asfalt drygt 4 mil från Gävle. Jag filmar sandkisten, päron. Och sen kan vi tänka oss en kaffekanna där bredvid, men den blir kvar i Tyresö. På vår bil också. Jag tror den heter Kubbeån. Bröd och taxi ihop här. Titta på Joakim då. Mina stugan där. Från Storuman, va? På väg mot Tärna. Mot Tärnaby. Ska vi ta lite konung som kommer där? Jag bara leker det. Leta smultron. Det är 1 juli. Vi är hemma av han. Och det ligger ungefär 2 mil från Tärnaby. Och Lisa har plockat en blomma. Vad heter den där blomman? De heter år. Vad heter? Snörboll. Smörboll heter det. Smörboll. Det luktar ju väldigt Luktar. Och vi är på väg till Mo i Rana som ligger i Norge. Ungefär 9,5 mil dit. Och det här är ett väldigt berömt ställe, säger Ritva. Förskräckt över att jag inte känner till dessa fantastiska ställen. Men vi lär oss. Vi ska titta mer på Sverige. Då har vi en eld eller en å och fantastiska fjäll med snö. Och det är väldigt kallt. Och det är väldigt kallt. Nu åker vi. Här uppe, precis 100 meter från norska gränsen, så finns det en buss som säljer varor till norrmännen. Jag ska se om vi kan åka närmare, kan vi titta på det. Där handlas det för fullt. Och där har vi gränsen till Norge. Vi ska snart åka över. Va? Ska vi ta en bild där över fjället här? Ser man den där bäcken som sen blir en stor fors där nere? Vad sa du? Det stuggar här uppe också. Det är bara ett par grader varmt. Nu blev det vatten på objektivet här. Upp polarcirkeln. Jag vet inte vad det finns en papperskorg. Filmar du? Mm. Hela 16, 65, 22, 12, 22. Vad sa du? Vad filmar du? Jag filmar stugorna, så filmar jag fjällen där borta. Ja, vänta, får jag bara ta klart det. Hej! Hej, hej. Vissa som ville ha Man, på sig själva. jo, men det brukar vara så att man vill ha. Vill du det? Pappa? Ja.
Hej Lisa! Hur är det? Bra. Ganska trög dörr. Ja. Hej Sara! Vad tar vi kort på? Hela alltet. På vattnet, på allting. Sen kommer vi bort till husen där borta. Kan du filma lite? Ja. Vad tycker hus? Det var det där runda där ser ni. Jaha. Där borta vi var nere då. Det är gubba husen där borta. Och sen kommer vi synas där borta där vi bor. Vad är det med det? Filmar du det? Ja, jag tänkte det. Får vi gå ner lite grann? Ska vi göra det? Gå ner till den där kanonen. Jag ska filma där sen. Det var så vackert det här. Det här det. Bra ifall man är fett. Järn får jag också nudda. Får du det? Ja, järnsten och så här små stenar då. Ja. Här ser vi då salongen på huset som vi har hyrt. Här sitter husmodern i full gång med vad hon ska göra tydligen, tror jag. Vi kan ta en närmare titt på vad hon sysslar med. Och spelar linjebåtar. Och hennes rekord var någonting på 200, men mitt är 300. Och Joakim tror jag var 500. Och pappas var 600 tror jag det var. Ja. Så tror jag det var. Och nu håller mamma på att spela som ska slå hennes rekord. Sen ska jag slå henne alltså på det spelet. Som hon har tagit alldeles nyss. 160 fick han för en stund sedan. Kristallkronan hänger i taket. Jag tror att vi... Här är vi hos Alberts bror. Fanns laxodling här. Den fisken har stått 1 år i havet. Det är ganska långt nu. Jag tror vi ska gå på det på den stora laxen här. Den här, exakt här. Ja, så får jag ta en bild där. Är han större? Ja, det här är som 4-5 kilo. Hoppsan! Hoppsan! Har du sett lite hur stora de är? Ja. Var det inte te att säga på fisken? Ja, jag ska bara filma lite. Sen går det bort. Hur vackert det är. Ja, till fåren där. Som kliver omkring här på vägarna. Springande. De är kanske pratsjuka. Tror du det? Ja. Jag kan se där på andra sidan. Se där den lilla på det. Den har blivit 60 år. Ja. Jag går lite längre bort. Kun toista kannaa missään näin, niin sillä on pesä ja se on jossakin hautumassa. On se pikku, on se pieni tuo suvi.
Vilka är på Gotland? Skönt. Vad sa du? Inte vara rädda för bilen. En travare. Ja, Ridhäst i 2 år. Vad sa du? Jag har varit ridhäst i 2 år, men en travare. Den kopplingen, handbromsen, ja. Och blinkers, där. Uimaan sen. Ei. Maja, mennäänkö tää? Onko täällä vettä? Mitä flaskpost? Vad sa du? Det är flaskpost. Oi minä! Ei se aika kaikki kiinni. Onko ihan niin kuin... Estää vielä ollut.
Hirvi paikka. Eihän teillä ole ongella kyllä hirviä paljon saa. Ei, mutta mä... Suvi! Heja Tom! Det var en abborre det här. Hur många kilo? 3 hektar i bästa fall. Okej. Så, var ska vi lägga den? Ja, vänta lite. Oj, oj, oj. Kivat sulle. Åh nej. Mitä ei oo? Ei oo. No mitä Sarilla? Ei oo nyt. Tässä. Hej Joakim! Nu ska jag just koka 2 korvar. Eftersom Maria vill ha en och Lisa vill ha en. Alltså jag då. Och sen sätter de på spjuten. Nu tar jag mitt eget spjut. Titta mitt eget spjut. Här är vår Maria. Ja, det här är Marias. Tartut koukkuun. Jaha. Mato saatiin. Nyt pannaan kuule Sari seuraavaa uusi mato ja laitettiin iso mato, niin sitten tuli. Laitaanko uusi mato taas? Tarvitaan nyt sinun. Se on vetänyt ihan piena. Sini! 10 kiloa. Sitten pitää laittaa meidän uusi mato. Laittaa uusi mato. Mulla lyhyellä kalasta kuollut. Är vi uppe där Ritva åkte skidor som barn? Niin. Sehän on muuten sama. Joo. Mitä sanot, Sari? Tuolla on lentokoneita. Näitkö lentokoneita? Tuolla 4. Tuoreita muita. Mitä saa täällä? Hej hej! Det är ingen bra musik. Joo, ja valkoinen oikeassa paikassa. Elikkä nämä on varmasti oikeat värit. Mutta mikä se 4. voi olla? Tässä on 3. Så är det.
Akta. Oj! Nej, Joakim. Nyt meni jo mutkalliseksi. Ja sitten lopuksi vielä, Suomellahan on semmoinen kestokuningas, se tuo Eino Grönin. Ahaa. Mitenhän se sitten, no se täytyy olla tuo valkoinen oikein. No, nyt se menee ihan penki alle. Otas nyt, siis ei valkoinen, no sit se täytyy olla punainen. Jes, joo, niin on. Joo, se täytyy, hetkinen. Selvä, sä sait tällä kertaa kaikki oikein. On nyt kyllä, kun mä mietin. Jos niitä vähän olo on tullut. Kuusi. Viva! Hyvä. Ottaisi 99,70, keskitalo 113,20. Siis saastaminen on kolmantena tässä vaiheessa ennen karsintoa. Nu ska nog över stockarna ska vi se med motorn. Siellä on makkaraa, kahvia, virvokkeita. Siellä on myöskin arpoja myytävänä. Ja yksi Porttikoski-paita oli enää jäljellä. Eikä enää sitäkään, joten ne on myyty. Ja me täältä kyllä kaivata, mistä kun päästään ihan alkuun. Meillä on kellomiehet syömässä. Nimittäin semmonen kellomies, joka ei näe mitään, on hyvin kelvoton. Ja, det är bra.
kohtaan. Siellä Pauli Ylitalo on viimettämässä soutuosuuttaan ja hänellä on tuo uiton työnjohtajan kympin taito. Hallus. Me saa sitten kai johtamaan. Ja sieltä on tulossa Pekka, Timo Uusipostimo, testamisosuudelta kuin Sumanpää. No niin, ja siinä on Timo Uusipostimo tulossa. Juuri Sumealajakson Pekka Nyman on veneenvetovaiheessa ja lähdössään siellä on Aulis Nousiainen Helsingistä. Aulis Nousiainen lähti soutuun nyt. Pekka Nyman, 13-kertainen valtakunnan mestari maratonissa, on veneenveto-osuudella. Katsotaan miten Yli-Iiläinen kulkee. Timo Uusipostimo juoksee niin kuin Pirtin lattialla pitkin Sumaa, jonka Lapin metsäurheilu ja lähinnä Soanpään miehet ovat siihen uiton avustuksella ja uiton myötävaikutuksella. Kemijoen uiton myötävaikutuksella tehneet. Näitä kisoja on vaikea järjestää, jos uittojen ja myötä hankaan näissä asioissa. Niin kuin näette, niin Kemijoen uiton kalustaminen on täällä mukana ja miehet on tehty sitten ihmisten avulla. Ja siinä on Timo Uusipostimo päättämässä osuuttaan ja Pauli Ylitalo on sestamisosuudella. Ja niin kuin näette, sen virta tulee aika hyvä. Timo Uusipostimo saa tästä kansaisaploodit. Tämä systeemi on kyllä riittävän raskas, tämä Kemijokisun maratoni, jota on pelattu vuodesta 1949 ja hyvin pitkään se on valtakunnan mestaruuslajina. Ja maastojuoksuun lähtevä Pekka Nyman on siis valtakunnan tasolla ottanut 13 mestaruutta. Pauli nämä kaksi herraa ovat pitkältä aikaa kovimpia maratonimiehiä heistä ylivoimaisin juuri tulossa Sumaan päähän. Siellä Pekka Nyman saavuttelee. Oj, det går. Han springer ännu värre. Veneenvedossa ja Esa Halonen. Kyllä siinä on nyt selvää kaulaa, me odotamme. Hyvä Pekka Aulis Nousiainen on siellä maastojuoksuvaiheessa. Savukoskelta, hän on näitä Savukosken kovimpia poikia, kun Aulis Nousiainen on Ruumilla juoksussa ja Unto Kyllönen on valinnut sestapuunsa. Ja nyt sieltä lähti Juha Julkkunen, nuori savukoskelainen, joka Pellossa ja Kittilässä näytti 8 miehen tukkilaisnäytöksessä. Oli aivan omaa luokkaansa. Aivan omaa luokkaansa. Ja siellä Esa 9. Aulis Nousiainen 9.3. Ja siinä oli Portilla 80. Ja näin Tommi menee niin kuin näin. Miehet ovat, heillä on mahan alussa jalakkaita. Ovat näin 100 jalakkaita. Ja tosiaan kun siinä ei ole muuta rasitusta, niin tulemme näkemään varmasti minimaratonissa komean näytöksen. Ja siellä Tommi Hamari kääntyy jo Suomilla juoksuun. Seuraavana on lähdössä Vesa. Ottaakohan tuosta filmiä? Uusipostimo. Olemme. Otta Minna. Joo, se on karsitteis. Joo, karsitteis sitten. Niin kepillä. Niin. Tukea. Kyllä se vissiin. Mutta siinä onkin silloin, kun se toinen kääntää pyöräyttää, alkaa niin pyörittää toisinpäin. Ja siellä komennetaan pois. Kaksi miestä siellä, me olemme täällä niin huonossa asemassa, että... Ai! Siellä Lehto olikin seassa ensimmäisenä. Ylitalo Halonen ovat siellä jatkossa. Ylitalo ja Halonen. Ja siinä onkin I ja Savukoski sitten vastakkain. Iijoki vastaan Kemijoen Lappu.
Esa Alonen on siinä ylävirran puolella ja Pauli Ylitalo on alavirran puolella. Ja lähti juuri puuta pois. Ja Saukoskelainen Kirkkalainen. Kari Vanha käski kaikki. Nej, när de sågar in. Siis kakkostehtävän suoritus alkaa silloin, kuin terälevyn asennuksessa lyödään avain pöytään, niin silloin... Sitter en kedja där borta.